kahtokeen Rone vahti. Rone lentää, armeijan Rone. Kyllä tietää. Ei näy missään, mutta kyllä kuuluu. Hyvä. Sillä lailla Roneet pitää aina ilmoittaa, jos niitä on ilmassa. Tuolla kuuluu ääni, mutta ei näy missään. Näkyypäs tuolla yllä. Pitäis kiikarit ottaa kahta kiikarilla. Koira kuuluu tuon se heti. Minä että mitä se haukkuu, niin Ronne se. Sillä haukkuu kaikki linnut isommat. Ja lentokoneet. Rone tutka on, niin on. On Rone.